Jos lennät Israeliin tai sieltä pois tänään, varaudu suureen turhautumiseen. Yllättävä Ben Gurionin lentokentän työntekijöiden lakko pysäytti lähtöselvitykset ja lennot lähes kokonaan keskellä vilkkainta kesälomakautta, kun suuttumus työoloista kasvoi. Noin 650 lennon ja 107 000 matkustajan odotettiin lähtevän tänään. Lentokentän vuoden vilkkain päivä, mutta saapumisten ja lähtöjen viivästysten odotetaan kestävän tuntikausia tämän tilapäisen lakon vuoksi. Työntekijät ja johto ovat nyt päässeet sopimukseen toimintojen jatkamisesta, mutta ymmärtääksemme monet työntekijät eivät ole vielä palanneet töihin. Tilanne saattaa muuttua parhaillaan, mutta nyt seuraamme liittyy Mark Feldman. Hän on Zion Toursin toimitusjohtaja. Hänellä on viimeisimmät tiedot siitä, mitä matkustajien tulisi odottaa. Ensinnäkin haluan puhua siitä, miten päädyimme tähän tilanteeseen. Voisitko selittää meille tarkemmin? Tiedämme, että lentokentällä on ongelmia. Tiedämme, että työntekijöistä on pulaa. Mediassa ja teidän omalla kanavallanne on raportoitu ihmisistä, jotka saavat matkatavaransa myöhässä tai eivät saa niitä ollenkaan. Joten tiedämme, että henkilöstöstä on pulaa. Huolestuttavaa on se, että Histadrut, työntekijöiden liitto, ei ole kertonut, mitä he vaativat. Vaativatko he 20% palkankorotusta vai vaativatko he 20% enemmän työntekijöitä? Sen sijaan he järjestivät villin lakon vuoden vilkkaimpana päivänä. Okei, se on uusi määritelmä röyhkeydelle. Israelilaiset kuluttajat ovat kärsineet niin paljon. Saapuvien turistien virta on ollut niin pieni, että aiheutetaanpa heille vielä enemmän ongelmia. Aiheutetaanpa tämä epävarmuus, etteivät ihmiset tiedä, lähteekö heidän lentonsa tai laskeutuuko se edes. Koska 90 minuutin ajan lentokenttä oli suljettuna. Nyt kyllä toiminta on käynnistynyt uudelleen. Ja tällä hetkellä liitto sanoo, että kaikki on kunnossa, mutta meidän täytyy olla skeptisiä, koska emme tiedä, mitä he pyysivät. On selvää, että Israelin lentokenttäviranomaisella ei ole aavistustakaan omista henkilöstöongelmistaan. Eivätkä he puhu neuvottelevansa liiton kanssa saadakseen lisää työntekijöitä töihin. Tämä saattaa olla vuoden kiireisin päivä, mutta olemme silti vasta elokuun lopussa. Elokuun loppua kohden tulee olemaan vieläkin kiireisempää. Kuten kaikki tiedämme, juutalaisten suuret pyhäpäivät ovat tulossa 3 viikon kuluttua. Niinpä. Tarkoitan, että mielestäni se, mikä täällä Israelissa on niin uskomatonta, on se, että täällä on oikeastaan vain yksi varsinainen kansainvälinen lentokenttä. Tietenkin Haifassa toimii nyt lentokenttä, mutta siellä on paljon vähemmän lentoja. Etelässä on Ramonin lentokenttä, mutta suurin osa liikenteestä kulkee Ben Gurionin kautta. Joten kun näet tällaisen viestin, jossa sanotaan, että lentokenttä ei toimi, se on varmasti pelottavaa ihmisille ympäri maata. Tiedätkö, luulen, että kysymykseni sinulle olisi, kuinka kauan luulet tällaisen häiriön lopulta kestävän? Tällä hetkellä, kuten sanoit, on tehty jonkinlainen sopimus, mutta emme tiedä sen yksityiskohtia. Kysymys ei ole siitä, päättyykö tämä tietty häiriö tänä iltana keskiyöllä, okei? Kysymys on, mitä tapahtuu, jos he tekevät saman uudestaan, sunnuntaina, maanantaina, keskiviikkona tai perjantaina. Koska kukaan ei puhu siitä, mitkä vaatimukset ovat. Meillä ei ole aavistustakaan siitä, mitä tehtiin. Tiedämme onneksi, että meillä on vahva työtuomioistuin, okei? Ja takaisin töihin määräys annetaan melkein välittömästi, jotta työntekijät saadaan palaamaan töihin. Mutta sitten tulee niin sanottuja sairauspoissaoloja, joissa työntekijät ilmoittavat olevansa sairaita, eivätkä tule paikalle. He voivat lukita parkkipaikat niin, etteivät ihmiset, jotka ovat pysäköineet autonsa, pääse ulos. Tällaista keppostelua voi tapahtua paljon. Ja vaatimuksena ei olisi vain lakaista tätä maton alle, vaan puuttua niihin ongelmiin, joihin liiton vaatimukset liittyvät. Emmekä tiedä sitä. Kukaan ei ole raportoinut siitä, joten tänään kaikki on kunnossa. En ole huolissani siitä, etteivätkö ihmiset pääsisi perille ennen sapattia. Sitä ei voi luvata kenellekään, mitä seuraavaksi tapahtuu tai miten viikonloppu sujuu. Tarkoitan, että uskon monien tätä katsovien, erityisesti niiden, jotka saattavat olla edelleen jumissa lentokentällä, koska monilla meistä on joku tuttu, joka on juuri nyt siinä kaauksessa, ajattelevan näin. Saavatko ihmiset, jotka ovat myöhästyneet lennoiltaan tai menettäneet hotelliyön ulkomailla, mitään korvausta? Tiedämme jo, kuinka kallista israelilaisten on ollut lentää pois maasta sodan altamisen 7. lokakuuta jälkeen. Valitettavasti ei. Yksikään matkavakuutus ei kata ylivoimaisia esteitä tai villejä lakkoja, ymmärrätkö? Jos lentokenttäviranomaista vastaan nostetaan kanne, olen varma, että he pystyvät torjumaan sen. Tuleeko joukkokanne Histadrutia vastaan? Ei näin lyhyestä, vain muutaman tunnin häiriöstä. Jos tämä jatkuisi useita päiviä, niin kyllä, oikeusjuttuja satelisi joka suunnasta tappioiden vuoksi. Mutta suurin osa omista asiakkaistani puhui minulle itkien ja kysyi, milloin he pääsevät pois. Mutta suurin osa heistä pääsee pois tänään.
Emme kuulleet mitään raportteja siitä, että El Al olisi perunut lentoja jatkuvalla syötöllä. Eikä myöskään Kia tai Historya. Kun aloitettiin, tiedäthän, 2 iltapäivällä, se tarkoittaa, että kaikki aamun ja varhaisen iltapäivän lennot pääsivät lähtemään. Ja lennot, joiden Olen on määrä oikeassa. laskeutua tänä iltapäivänä, ovat laskeutuneet. Joten kyseessä on häiriö. Mutta se ei oikeuta korvauksiin. No tiedätkö, mun täytyy sanoa, että matkustaminen Israeliin ja sieltä pois on viime vuosina muuttunut todella hankalaksi. Et koskaan tiedä, pääsetkö lähtemään, pääsetkö palaamaan takaisin, se on kallista. Tämä on vain yksi lisäkerros siihen kaikkeen. Toivottavasti tähän löytyy jonkinlainen ratkaisu, jokin valon pilkahdus, ja todella toivon, että kaikki, jotka ovat jumissa lentokentällä, pääsevät vihdoin kotiin. Mark. Olisi mukavaa, jos hinnat laskisivat lähitulevaisuudessa. Sekin tuskin tulee tapahtumaan. No näihin tunnelmiin meidän valitettavasti täytyy lopettaa ohjelma.